miesten tonni vitonen pääsee matkaan. Jussi Huskosella löytyy kova ennätys. 356-78 täällä Otone GP:ssä 40825. Lukas Kontro juoksi täällä Motoletissa 40.35, on 05 syntynyt nuori juoksija. Anssi Mustonen myös 05 syntynyt, viime kesänä 15-vuotiaiden tonnin vitosten esteiden S bronssi. Ja Assi lähtee joukkoa vetämään, Kuuskonen toisena. Leonard Marken kolmanten. Katsotaan tuota 400 metrin väliaikaa, että mitä vauhtia tässä on lähdetty liikkeelle. Se on 1.06, eli mennään 4.08 vauhtia. Huuskonen siirtyy kärkeen. Ja Huuskonen edelleen kärjessä, Assi toisena, Leonard Marken kolmantena, Väinö Venetjoki ja Lukas Kotro. Siinä on vielä hyvä nippu juoksijoita ja tästä saadaan hyvällä lopulla niin aivan sinne 4 minuutin pitkaan kyllä loppuaika. Ja noin 2.11 mentiin tuo 800 metriä, eli hieman vauhti on tässä kiristynyt ja näin. Leonard Marken siellä ryntää kärkeen, Venetjoki perään. Ja selkeä vauhdin lisäys nyt tässä miesten tonni pitosella. Ja upealla askeleella siellä Leonard Marken, 03 syntynyt juoksija. Lähtee vauhdittamaan Venetjoki siinä hänen mukanaan. Ja tässä käydään nyt IF-Mommin ja Kaunekyn IFn juoksijoiden kesken kova otatus viimeisellä kierroksella. Assi toisen kolmantena, Kotre tekee hyvää juoksua neljäntenä. Ja sitten Onni Ikonen, Hankasalmen Hanka myös siinä Kotron perässä. Ja Marten lisää koko ajan vauhtia. Hiilostaa siinä. Ja 3.12 on tuo väliaika. Nyt mennään jo 4 minuutin vauhtia tällä hetkellä. Kiihtyvällä vauhdilla juoksijat siellä menevät kärjessä ja nyt mennään kyllä 4 minuutin alle. Markkeni vetää hienolla lennokkaalla askeleella kärjessä. Tekee jälleen hieman eroa Venetjokeen. Ja nyt Markkeni enää 100 metriä matkaa ja 3.40 on nyt kellossa. Mennään reilusti alle 4 minuutin. Markkeni tulee tekemään tässä selvän ennätyksen 3.58.54 on tuo vanha ennätys. Ja nyt tullaan menemään reilusti sen alle 3.56.65. Hieno juoksu Venetjoki ja sitten Anssi Ikonen nousee siinä myös taisteluun 4.03.4.04. Siinä nuoret miehet, Ikonen ja Kontro, molemmat tekevät selvän ennätyksen. Ja näin takalla menee muuten siinä 4.15 rajan alle ja se on kova suoritus 43-vuotiaalle